So, Leute, jetzt geht's zum finalen Ding. Jetzt gucke ich, ob das halt auch geklappt hat. Ja. Und dann wollen wir. Ich habe hier alles vorbereitet schon. Wie gesagt, ich habe jetzt hier die Panzer schon in Position gebracht und alles. Infanterie. Das ist die Panzerabwehr. Jalkaväki valmiina. Jalkaväki liikkuu. Valmiina palvelukseen. Vihollinen näkyvissä. Jalkaväki on liikkeellä. So, als erstes werden wir... Onko käskyjä, sir? Saalistan tankkeja. Nää, ihr bleibt noch ein bisschen hier hinten dran. Käskynne. Niin. Konekiväri liikkuu. Heti paikalla, sir. Ampukaa heidät. Tulta! Tulta! Onko käskyjä, sir? Konekiväri liikkuu. Heti paikalla, sir. Konekiväri liikkuu. Okei, okay, hier ist nichts. Matkalla! Käskystä, matkalla. Konekiväri liikkuu. Vihollisia näkyvissä! Käskystä! Das war gut. Heti paikalla, sir. Dann holen wir jetzt die Scharfschützen. Selvä. Und schicken die auf die andere Seite. Jalkaväki valmiina. Gleichzeitig machst du jetzt hier Aufklärung. Käskystä. Odotetaan käskyjä. Käskystä. Hyökkäykseen! Napa kymppi! Tulittekaa kohdetta! Yeah! Hyökkäykseen! Yes! Tulta! Taas yksi potkaisee tyhjää. Heti paikalla, sir. Matkalla. Odotetaan käskyjä. Odotetaan käskyjä. Niin, sir. Valmiina taisteluun. So, come on here. Pidä kiirettä. Jalkaväki on liikkeellä. Jalkaväki on liikkeellä. Pidä kiirettä. Odotetaan käskyjä. Noch Minen. Okay. Täältä pesee kuulia! Vuosisade! Matkalla! Jalkaväki liikkuu! Okei, das war's, Amin. Kyllä, sir. Jalkaväki valmiina palvelukseen. Okei, okay, so. Valmiina palvelukseen. Käskynne. Käskystä. Jalkaväki valmiina. Odotetaan käskyjä. Niin. Niin, sir. Na, komm schon. Vihollisia! Käskystä! Jalkaväki liikkuu! Niin, sir. Pidä kiirettä! Ach so, das müsste. Den kriegen wir auch gleich. Komm, komm, komm. Ja, fast. Das gibt's doch nicht. Kyllä, sir. Käskystä. Heti paikalla, sir. Tulittekaa kohdetta! Yes! Noin, kiitos. Selvä. Valmiina, sir. Kuittaan. Onko käskyjä, sir?
So. Jalkaväki valmiina. Kyllä, nopeasti. Niin. Jalkaväki valmiina palvelukseen. Tappakaa heidät! Kruemagoin! Niin. Tulta! Yes! Artilleria! Agoin! Käskynne. Das Geschütz ist leer. Jalkaväki valmiina. Hyökkäykseen! Niin? Matkalla. Pidä kiirettä. Ja, müssen das wieder von der Seite hier ein bisschen machen. Käskystä! Valmiina taisteluun! Wunderbar. So. Jalkaväki valmiina palvelukseen. Heti paikalla, sir. Niin. Muss gucken, ob ich alle hab. Vihollisia! Kuittaan! Valmiina taisteluun. Niin, sir. Selvä. Kuittaan. Käskystä. So, hier irgendwas zu sehen. Jalkaväki valmiina palvelukseen. Selvä. Niin, niin, Quatsch. Kuittaan. Johin. Valmiina, sir. Heti paikalla, sir. Onko käskyjä, sir? Panssarintorjuja liikkuu. So, dann kommt jetzt eure Stunde gleich. Onko käskyjä, sir? Euch will man es eigentlich hier nicht gerade so viel trauen. Ihr haltet hier einfach hier die Stellung. Panssarintorjuntasotilas valmiina. Odotetaan käskyjä. Nopeasti. Käskystä. Valmiina, sir. Käskynne. Nopeasti. Valmiina palvelukseen. So. Niin, sir. Dann werden wir uns jetzt die Panzer holen. Müssen mal gucken, wie machen wir es am besten. Ja, genau. Nopeasti. Kohden näkyvissä. Kyllä. Valmiina, sir. Niin, kyllä, sir. Valmiina palvelukseen. Pidä kiirettä. Panssarin torjuja liikkuu. Onko käskyjä, sir? Mann, ist der gerade schnell abgehauen. Kyllä. Oh, da kommt er wieder. Odotetaan käskyjä. Deine Ketten sind im Arsch. Selvä. Tulta! Ja, vihollinen näkyvissä. Kyllä, sir. Niin, sir. Nopeasti! Heti paikalla, sir. Saalistan tankkeja. Niin, sir. Matkalla. Ajoneuvo on toimintakunnossa. Hyökkäykseen! Niin, sir. Niin. Valmiina hyökkäykseen! Olemme valmiina, sir! Niin. Pidä kiirettä! Atakujem! Valmiina, sir. Matkalla. Panssari torjuu ja liikkuu. Selvä.
Komm schon aus deinem scheiß Dunst da raus. Na los. Batz. Und du bist jetzt auch Geschichte, Kollege. Wenn du Elite bist, zack, weg. Perfekt. Valmiina hyökkäykseen! Nopeasti! Matkalla! Kyllä, sir! Valmiina hyökkäykseen! Olemme valmiina, sir! Nopeasti! Matkalla! Zack. Etwas gibt's hier noch? Ah ja, das hier. Sehr geil. So. Hier hin. Und du kommst schon mal als hier hin. Das Ding hier, ja genau. Das war ja richtig übelst. Krass, was da abging. Das hier müssen wir auf jeden Fall wegkriegen. Mit dem Offizier. Richtig, mit dem Offizier. Der Offizier hat eine größere Sicht, das müsste doch klappen. Ich versuche es von der Seite mit dem Offizier. Und dann sollte das doch hinhauen. Apropos, Valmiina, Sir. Hier haben wir noch Truppen, ja. Jalkaväki liikkuu. Kuittaan. Können wir hier mal mit hinschicken? So. Es wird nicht verrückt, hier unten habe ich ja auch noch Truppen. Habe ich die gekriegt? Die Infanterie? Na egal. Ich hab sie, das ist schon mal gut. Panssarintorjuntasotilas ilmoittautuu palvelukseen. Nopeasti, käskynne. Jalkaväki liikkuu. Niin, käskystä. Matkalla. Ja, wie gesagt, das... Huoltorekka valmiina. Versorgung, kein Problem. Da hab ich zwei Versorgung, hier nochmal 10.000 drin. Also, das sollte absolut kein Problem darstellen. In keinster Art oder Weise. Odotetaan käskyjä. Ihr kommt. Konekiväri liikkuu. Hier hin. Konekiväri liikkuu. Valmiina, sir. Scharfschützen. Ihr kommt hier hin. Selvä. Matkalla. Valmiina taisteluun. Ihr kommt hier hinten hin. Jalkaväki on liikkeellä. Nee, ihr kommt hier hin, würde ich sagen. Genau. Niin, sir. Nopeasti. So, ich hoffe, dass der Offizier das jetzt auf dich schafft. Onko käskyjä, sir? Odotetaan käskyjä. Scheiß Ding hier muss weg. Todistetaan kohdetta! Valmiina, sir! Komm schon! Valmiina palvelukseen! Niin. Nopeasti! Valmiina, sir! Matkalla! Pidä kiirettä! Matkalla! Heti vihollisia näkyvissä! Boah, die haben den gekillt. Valmiina palvelukseen. Odotetaan käskyjä. Tulittakaa kohdetta! Vihollinen tuhot! Oh shit! Torjuja liikkuu. Odotetaan käskyjä. Panssarin torjuja liikkuu. Okay. Konekiväri ampuja ilmoittautuu palvelukseen. Wir brauchen halt einfach jetzt Einheiten, die sich jetzt mal ganz kurz hier opfern. Onko käskyjä, sir? Pidä kiirettä. Kuittaan. Konekiväri ampuja ilmoittautuu palvelukseen.
Aber ich komme sonst an dieses scheiß Drecksding so nicht ran. Nee, von hier. Matkalla. Siksi potkaisen. Valmiina palvelukseen. Tulta! Yes. Nopeasti. Onko käskyjä, sir? Konekiväri liikkuu. Panssarin torjuntasotilas ilmoittautuu palvelukseen. Wir haben das Scheißding geräumt. Nice. Panssarin tori tuhotaan kohde. Kuittaan. Jaa, kom. Kyllä, sir. Tulittakaa kohdetta. Alain! Heti paikalla, sir. Pidä kiirettä. Matkalla. Oh shit, das ist ein schwerer Panzer. Matkalla. Niin, sir. Kyllä, sir. Käskynne. Panzerin torjuntasotilas ilmoittautuu palvelukseen. Den krieg ich wohl so einfach nicht schwer, leicht wieder mal geknackt, ja. Ist der Panzer jetzt abgehauen? Panzerin torjuja valmiina palvelukseen. Er hat es echt noch geschafft abzuhauen. Konekiväri on öljytty ja valmiina. Okay. Matkalla. So, du. Und jetzt hier. Nopeasti. Aber das Ding ist leer, ja. Konekiväri liikkuu. Konekiväri liikkuu. Panssarin torjuntasotilas ilmoittautuu palvelukseen. Kyllä. Odotetaan käskyjä. Onko käskyjä, sir? Panssarin torjuntasotilas valmiina. Joo. Tulta! Panssarin torjuntasotilas valmiina. Kyllä. Selvä. Vihollisia näkyvissä! Täystuho! Panssarin torjuja liikkuu. Nopeasti. Panssarin torjuja liikkuu. Niin, sir. Pidä kiirettä. Käskynne. Panssarin torjuja liikkuu. Panssarin torjuja liikkuu. Tulittakaa kohdetta. Panssarin torjuja liikkuu. Panssarin torjuntasotilas valmiina. Käskystä. Panssarin torjuja liikkuu. Vihollisia näkyvissä. Tyhjää. Panssarin torjuntasotilas valmiina. Hoidakaa he! Ajoneuvo on toimintakunnossa! Hoidakaa he! Panssarin torjuntasotilas valmiina. Valmiina, sir. Selvä. Valmiina, sir. Aika vastaus. Valmiina palvelukseen. Olemme valmiina, sir. Niin. Panssarin torjuntasotilas ilmoittautuu palvelukseen. Tulta! Panssarin torjuja liikkuu. Kuittaan. Hyökkäykseen! Matkalla. Panssarin torjuja liikkuu. Valmiina palvelukseen. Avatkaa tuli! Du hast es nicht daneben geschossen. Doch, du hast daneben geschossen. Valmiina palvelukseen. Täys tuho! Onko käskyjä, sir? Olemme valmiina, sir! Avatkaa tuli! Hey, jetzt komm schon! Seht den Panzer jetzt nicht platt? Nein, sir. Flipaseli! Hyökkäykseen! Okay, das ist krass. Valmiina palvelukseen. Ja, wir haben noch eine Granate. Valmiina, sir. Oh, sind die Panzerabwehr so schwach?
Konekiväriampuja ilmoittautuu palvelukseen. Tulta! Nice. Valmiina, sir. Käskynne. Konekiväri on öljytty ja valmiina. Niin, konekiväri liikkuu. Onko käskyjä, sir? Heti paikalla, sir. Konekiväriampuja ilmoittautuu palvelukseen. Selvä. Onko käskyjä, sir? Vihollinen tuhottu. Konekiväriampuja ilmoittautuu palvelukseen. Kuittaan! Nopeasti! Komm. Nach vorne. Schießt. Jalkaväki valmiina palvelukseen. Panssarin torjuntasotilas valmiina. Panssarin torjuja liikkuu. Onko käskyjä, sir? Niin, sir. So, das war's, Leute. Das kann man schon mal sagen. Kiväri liikkuu! Tulta! Täältä pesee tuulia! Yes! Perfekt. Boah. Die Bewohner dieses Landes stehen auf ewig in ihrer Schuld. Glückwunsch, Soldaten! Sie haben sich das verdient. Gut, damit hatten wir hier auch die Platin-Trophäe. Wow, okay. Das mit der Infanterie ist nicht einfach, aber naja. Es war besser als mit 3 Sternen. Unfassbar wieder, unfassbar. Okay, dann mal go. Freitag, 22. Dezember 1939. Meine gesamte Kindheit sah ich dem Bau der Bunker und Festungen der Mannerheimlinie zu. Unserer stärksten Verteidigung gegen die Bolschewisten. Ich erinnere mich noch an die Klagen der Leute über die hohen Ausgaben zur Zeit des Baus. Millionenbunker nannte man sie, weil sie Millionen Mark verschlangen. Wie sich herausstellte, hatten wir nicht annähernd genug Geld investiert. Die Russen fanden bei ihrem Angriff schnell die Lücken in der Linie und fielen in das Gebiet zwischen Summer und Läde ein, mit Panzern, Artillerie und vielen Soldaten. Doch wir konnten den Bruch schließen. Unsere Soldaten mit Nachschub unterstützen und die Stellung gegen die Kommunisten verstärken. Als ihr Vorstoß gestoppt war, ging ich mit einigen Männern auf einen Raubzug hinter feindlichen Linien. So retteten wir viele Soldaten aus dem Feindgebiet. Unter ihnen war unser Oberst. Meine Soldaten leisteten Übermenschliches und erreichten alles mit nur minimalen Verlusten. Der Oberst belobigte mich für ihre Leistungen und hob uns in seinen Kriegsberichten positiv hervor. Während der Schlacht ließ ich mich von General Oeschs Lehren über die Führung der Infanteristen inspirieren. Seine Theorien erwiesen sich als nützlich. Zugegebenermaßen habe ich angesichts der Menge an russischen Panzern auch daran gezweifelt, dass wir durchhalten. Doch als schon alles verloren schien, stärkte uns eine Panzerabwehrgruppe den Rücken. Dank dieser Hilfe standen bald zahlreiche kommunistische Panzer in Flammen. Ihr Feuer erhellte den Nachthimmel und unsere Feinde mussten zurückweichen. Wenn sie wiederkommen, werden wir bereit sein. So Leute, damit hätten wir hier auch die Platin-Trophäe. Dann sehen wir uns bei der nächsten Schlacht. Die Schlacht von Talia. So. Da geht's dann, gucken wir uns mal gerade an, was erwartet uns denn da der Herausforderung. Hier, die Zeit zwischen den feindlichen Wellen wird halbiert. Ja, die Schlacht war wirklich heftig, also die hat mich wirklich einiges an Nerven gekostet.
Das war nicht ohne. So, das sehen wir aber alles beim nächsten Mal. Und ja, bis dann und ciao.